Kapustarinta näyttäytyy Sisä-Suomessa keväisin, joskus isommallakin joukolla. Tässä kapustarinnan koko verrokkina naurulokki. Laji pesii Suomessa tyypillisesti Lapin tunturinummilla, mutta myös etelämpänäkin siellä, missä on laajoja avosoita. Kautta Pohjanmaan noita soita vielä riittää. Keski-, Itä- ja Etelä-Suomessa pesinnät ovat kovin harvaluvuisia. Nimensä kapustarinta on saanut vatsan ja pään kuvioistaan. Edestä katsoen kuvio muistuttaa puukauhaa. Laukkuryssät ovat kaiketi aikoinaan juurruttaneet suomen kieleen puukauhan venäjänkielisen kapusta-nimen, ja sitä myöden sitten kansa on alkanut kutsua tätä lintua kapustarinnaksi. Tosin vasta virallisesti Suomen itsenäistymisen alkuaikoina. Aiemmin 1800-luvulla laji tunnettiin peltokanana. No, pelloillahan se etelässä kesäisin näkyi, ja kai siinä kananmuotoakin on. Myös vilulintuna lintu tuolloin tunnettiin. Samalla vuosituhannella tieteilijät kutsuivat lintua myös peltoraukaksi, ilmeisesti ruikuttavan äänensä vuoksi. Lähimpänä tieteellisesti oikeaa nimeä tämä kurmitsa oli nimen ollessa tunturikurmitsa 1800-luvun lopusta vuoteen 1927. Siitä lähtien lintu onkin pysynyt kapustarintana, vaikka linnustomme nimiä on rukattu pariin kertaan tuonkin jälkeen. Ulkomuodoltaan kapustarinta on melko helppo tunnistaa. Sen verran selvä tuo kapusta on, ja sen reunustama valkoinen S-kirjainta muistuttavan pään rajaus sivuprofiilissa erottuu hyvin. Selkäpuoli ja siivet ovat kullanruskealla kirjailut. Kapustarinnan kesäpuvussa on paljon maantieteellistä vaihtelua, joten sukupuolta on parvessa vaikea määrittää. Talvipukuiset ovat sitten taas ihan oma lukunsa tunnistamisen suhteen. Onneksi näillä leveysasteilla ei siihen tarvitse perehtyä. Kesäpuussa kapustarinnan voi sekoittaa serkkuihinsa Suomessakin pesivään tundrakurmitsaan tai satunnaisesti maassamme poikkeaviin Siperian ja Amerikan kurmitsoihin. Vaikka lintu nimensä mukaan puukauhaa muistuttaakin, niin minulle tulee näistä videon linnuista mieleen, ei suinkaan puukauhat, vaan äkillistä sateiden aiheuttamaa viherkasvua aavikolla ihmettelevien tummaihoisten arabiprinssien joukko.